koskaan laita tämmösiä tommoneen. Tässä on tommoneen ensimmäinen. Ja sitten tässä on perunoita. Laita pioskaan. Tässä näin pikkuhiljaakin niin edelleen. Noin. On hetki. Noin. Ja sitten jatketaan. Noin. Noin. Sitten noin. Ja mä oon tänään pyykkinyt pöytiä ja katsonut pöytää, niin kuin te huomasitte edellisessä videossa. Ja niin edelleen. Ja tässä on tiskikone, eli mä otan sen päälle. Ja niin edelleen. Ja se on kosketusnäytöllinen, eli keittiövuorotena ja mä oon keittiövuoro perjantaisin. Ja niin edelleen. Tossa noin. Sitten tämä laitetaan. Noin. Kauat mahtuu vielä. Eikö? Tämä. Joo, laita. Noin. Laitetaan salautit. Noin. Ja sitten tää vien tiskitabletin. Sitten täältä otetaan tabletti. Voipaa. Täällä. Toi. Sitten täällä on tiskikone. Ja tää tiskitabletti on tässä. Laita tuonne. Ja niin edelleen. Tossa. Mä huutan tässä näin. Noin. Sitten otetaan tämän tiskiin. Tänne. Joo. Noin. Noin laitetaan sitten niin poispäin. Noin. Ja sitten noin. Sitten tämä uudella. Noin. Sitten noin. Sitten laitetaan tuonne. Noin. Sitten laitetaan tuohon. Tämä. Yksi H. Tämä. Missä lukee yksi H? Se oli se ylärivi viimeinen. Tämä? Joo. Noin, noin. Kiitos teille tästä videossa. Olette aivan ihanen. Kiitos tilauksesta mun kanavaan. Moikka!